mennään jonnekin tämmöiseen mökkiin, mistä ei ole mitään käsitystä, mikä tämä on. No ainakin me joudutaan jonottaa tänne, jos ei muuta. Mitä siellä näkyy? Kaupunki. Tiedon. Jätin sinulle aina. Aina.
hienoa käsityötä nää polutkin, mitä täällä on. Tämmöisiä salmiakkeja tehty. Lo pensé ahora mismo, el que está haciendo las fotos en este lado, que está allá al fondo, y lo vean, porque ahí tiene para los recuerdos. ¿En cuántas fotos saldrá? ¿Cuántas?